Korpi Forest ja Taukotorstai, moi. Sellaisia ajatuksia tänään pyöritellyt kuin luopuminen. Eli tämä on noussut ihan henkilökohtaisista syistä kuin kissasta luopuminen. Mutta tämä kirvotti myös tähän niinku työelämään. Eli meillä voi olla siellä työssä niinku paljon tämmöisiä negatiivisia tai haitallisia rutiineja, jotka kumminkin tuntuu ihan mukavilta, niin niistäkin on hyvä luopua, vaikka ne olisi kuinka mukavia, koska sen tilalle voi saada niin kuin jotain paljon niin kuin hyödyllisempää ja tuottavampaa. Eli pysähdy ja tarkastele, minkälaiset rutiinit siellä on ja olisiko siitä hyvä luopua. Tällaisilla tänään. Taukotorstai kiittää. Moikka!